Kyllä, satana. Mamma, se oli. Mikä nyt on? No se yksi korilai täällä kyttäämässä. Nosti just sun tota persettä ja kyttäs sun pisseä sille tapilla. Takapuolta. Mitä se sitä nyt kyttäs? No mitä luulet? Maistaa sitä halus. Kato nyt, ettei se jättänyt siihen hampaan jälkeen. Sehän on ihan hullu. Me täytyy soittaa nyt sille. Tyty. Sille, minkään tyty. Sille tarvitsisi soittaa. En sä mitään tehnyt, kun nyt katteli. Täytyy meidän nyt jotain tehdä. Totta kai me tehdään. Huomenna me härnätään sitä niin, ettei se illalla tiedä, onko se kala vai kala. Pesitkö sä munanahkaa?